kasvanut laaksossa, ja se kaunisti kukoista. Yksi kulkija poika on nähnyt sen, eikä voi sitä unhoittaa. Yksi kulkija poika on nähnyt sen, eikä voi sitä unhoittaa. Ja myös painanut ovelle, mutta köyhänä ei ole tohtinut, vaan on jättänyt paikoilleen. Mutta köyhänä ei ole tohtinut, vaan on jättänyt paikoilleen. No jos huomasin, että papalla on pieni nimilappu tässä. Oot ihankin! Ja siinä olen kuullut mun minä pappasena siinä tarvassa. Lauloitteko te tätä laulua siellä päiväkeskuksessa? Minä puisto laulettiin. Lauloitteko niin paljon laulua? No laulettiin varmaan 10 kappaa. Okei. Okay. No oliko se hauskaa? No olihan se. Sen olisi kyllähän poiminut ja myös painanut ovelle, mutta köyhänä ei ole tohtinut, vaan on jättänyt paikoille. Mutta köyhänä ei ole vaan on jättänyt paikoilleen. Kerropa meille nyt, mitä muuta teitte tänään? No, tänä aamuna, kun menin sinne 8:30 paikkeilla, niin ja sen jälkeen sitten oli heti se, siellä oli puurot ja kahvit ja semmoset. Ja kyllähän minä vaikka kotonakin söin, mutta kyllä minä vielä tankkasin sielläkin sitten. Ja hyvä. Siitä kun sä syöt puuron, niin siitä on vaihtinut mennä jo monta tuntia, no 9 aikaa. No pari tuntia siinä oli jo mennyt. Niin. Että kyllä minulle maistui. Siellä oli riisipuuroa ja sitten vieläkin sitten tuota keittoa, jotakin mehukeittoa. Joo, semmoista. No se sitten oli kahvit sen jälkeen vielä ja sitten ruvettiin ensin, mentiin voimistelemaan. Siellä oli niitä tavanmukaisia liikkeitä, käsiä, jalkoja, jalkaliikkeitä ja mitä ne milloinkin keksi. Voimistelittekö te ulkona vai sisällä? Ei, sisällä. No joo, oliko siellä ilmastointi? On ja ihan hyvä oli kyllä. Että nuo oli nuo verheet. Nuo säleverhot oli kiinni, ettei sinne aurinko kyllä paisto. Siinä yksi kaverikin sanoi, että tuolla ihme, kun tuolla paistaa ja tuolla ei noissa. Kato nyt, että kun ne on kiinni, niin ei se tule siitä läpi se säleverhon paljon. Ja sitten lauloitte. No sitten laulettiin siinä välillä sitten ja sitten oli kaikenlaisia semmoista pussiheittoa. Toiselta toiselle aina ringissä oltiin, niin aina piti, kun tuli, niin piti ottaa vastaan ja heittää toiselle. Oliko se kivaa? Taas tuli semmoista sitten. 3 eri kertaa se kierti siinä sitten. Ja ne aina keksi jotain uutta. Ne keksi aina semmoista. Ne oli viime viikolla keilannut. Joo. No nyt ei ollut keilaamista. Nyt sitten oli uusi semmoinen, oli semmoinen levy ja siihen oli tehty reikiä sitten semmoisia 50, 100,
110 ja sitä saa heittää. No se oli aika lähelle 2,5 metriä vaan. Että mitä te heititte? No sitä 3 kertaa sitten. Sitä, tai sitä säkkiä? Sitä semmoista hernepussia. Okay. Tai en minä tiedä, ei se ollut hernettä, mutta jotakin muuta. Niin niitä heitettiin sinne sitten vuorolla. No saitko 100 pistettä? Sain minä pikkusen ylikin 110. Ai jää, no niin. Mutta siellä sai parassa yli 400. Oho, okei. Okay. Wow. Ja sitten te olitte jonkun läksiäiskortin piirtänyt. Joo, sitten tosiaan niin kun se tyttö lähtee, mikä veti sitä hommaa, niin se lähtee pois, että sitä loppuu se 3 viikon. Jakso hänen, että sanoi, että eihän tiedä, voihan se olla, että hän joskus tulee uudestaankin. Että se on opiskelija, niin se tosiaan, jos se tuommoisella alalla, niin pitää sitä kouluttaa itsensä. No kerro Liinalle, mitä sä piirsit. No niin, minä... Ai niin, minulla on tässä tätä lappu. Minä, sillä tyttö sanoi, että sit pistäkää nyt jokainen jotakin siihen, että ja minä, no minä sitten... Tein kuorma-auton kuvan siihen ja hiioppi siihen, niin kuin oli, minä sanoin, että minä olin monta vuotta sille hiiopin kanssa sitten hommissa. Ja ehkä auto ei ollut ihan samanlainen silloin, mutta kuitenkin niin tosiaan. Ja... No Kade, mulle pappa ei ole koskaan piirtänyt yhtäkään kuvaa. Sä oot mullekin piirtää. No minä voin silleen, minä vien suoran viivan ja... Siihen päälle tuommoisen päänaamaan ne 3, silmä, nenä, suu ja mitä muuta, korvat sitten, örökorvat. Sitten ja... Olitko se sinä? En tiedä, kukaan ei ollut. Ei kun sinusta oli puhetta. Ai jaa! Ai jaa! Mutta onko tässä sulla nyt örökorvat? Ei joo, kumpahan nyt vaan sanoo. Ja nyt sä oot niin puhki päivän touhuista. En minä rasittunut yhtään. Meillä oli niin älyttömän paljon lauluja ja minä niin kuin tavallaan vedin sen sitten. Okay. Että tosiaan niin sanovat ne kaksi naista sanoi, että nyt sinä saat nyt vetää tämä homma. Ja minä aloitin sitten, mutta siinä mielessä meni pieleen, kun ei ollut noita lasia, lukulasia, niin tosiaan ja pienellä kirjaimella oli sanat, niin... Mutta kyllä se hyvin meni ja kyllä se toisetkin sanoi, että ei heilläkään ole lasia, mutta olihan niitä jonkunlaiset joillakin sitten, niin kyllä se laulu raikui. No onneksi sä osaat paljon lauluja ulkoa. No kyllä. Niin, mutta kyllä se sävel on ihan tuttu ihan missä vaan meillä laulussa, mutta ei niitä nyt enää hyvin montaa ole, etteikö nyt osaa sen sävelen. Että kyllä se ihan mukavasti sitten sen jälkeen tuli kahvihetki taas sitten ja juotiin kahvit ja no se oli sen jälkeen sitten lähdettiin sitten sen jälkeen valmistautumaan sitten lähtee pois sitten sieltä. Se oli vähän yli 3, kun sitten ruvettiin valmistautumaan siinä ja 3:30 aikaa tuli sitten taksi ja se vei, kyttyrät vei pois sitten. Mitkä? Kyttyrät. No, näet vanhat ämmät ja kuulijat. Pappaa, tällaisia puhuu. Se oli oikein, no, kun me saatettiin sut autolle tänä aamuna, niin siellä niin, oli oikein kivan näköisiä no, ihmisiä. No niin, oli, kyllä. Ja taisi olla useimpia miehiäkin tänään. Oli siinä 4 sitten meitä. Okei, okay, joo, mäkin niin näin oli. Autossa pari miestä ainakin. Mutta mulla on tuossa kassissa nyt, se saat kirjoittaa siitä sen laulun, mikä se on tehnyt. Sen. Ai niin, kun se mies oli kirjoittanut niin, sen laulun. Sen laulu siitä, niin tosiaan siellä saat, ja se on vähän, kyllä siellä siitä selvän saat, minä en joka paikkaa, se on niin lähellä. Ai huono käsiala. Se on käsiala, ei kyllä se hyvä on, mutta ei se mikään, 88 vuotta, niin hyvin on kylläkin oikein. Koristelitko sä tämän myös itse? Joo, no minä siitä ei koristeli. Tämä oli papan idea. Pappa sanoi. Joo, mä halusin just kysyä, että eikö tämä ollut papan idea. No niin, no minä sanoin, että minun pitää saada, että minä en muista niiden nimiä. Iida, kun se vaan Iida. Iida. Joo, kyllä se on Iida. Oliko se Iida? Joo. Niin sen niminen se tyttö, mikä nyt jäi pois. Joo. Niin tosiaan minä vielä sen... Eri semmoinen lappu tuo kokoinen jotakin 20 kertaa
15 tai jotakin jokainen, mutta naisihmiset pisti aina siihen kukan kuomioon. Mutta ei mitään kirjoittanut. Minä siitä auton tein, niin me kirjoitin alle, että muistoksi tästä ajastani tuolta Iidalle. Oi. Ja sitten pistin, että hyvää juhannusta. Ja, okei. Ja toivoo. Autoonkin tuli Jorma Papp. Siinä sitten, no Jorma Pappa, auto niin kuin minulla olisi ollut se. Mutta siis nämä nimikyltit oli sun idea. No tämä oli minun idea. Minä sanoin heti aamulla, että tosiaan, että eikä niillä ollut itselläkään niitä lappuja siellä. Että se on, en minäkään niitä muistan, mutta nyt jo monen Iidakin jo muistu mieleen sitten. Että... Mutta Iida lähtee. No se lähtee. No voi hyvä! Yksi nimi, jonka sä opit. Eikö se ole aika hyvä? No ensi viikolla opettelet sitten eri nimen. No nyt nämä laput on tietysti. Minä arvoin, että tuon pahan näyttäväksi täällä. Joo. Tämmöinen. Joo, pappa tuli heti pihalle ja sanoi, että siinä on minun kuva. Oi, ihana.